Soita sille. Häh? Sulla ei lupaa ottaa. Milloin? Kato nyt tähän lamppuun. Kato nyt tähän Kato lamppuun. itse vittu, yritä katsoa suoraan. Sami. Yritä katsoa suoraan. Kato nyt tähän lamppuun. Kato tähän lamppuun. No, kato vasemmalle. Vasemmalle, kädet vasemmalle. Sä haluat nyt. Kato nyt tähän lamppuun. Miksi? Vasemmalle. Sami saa pillu, Miksi sä haluat? Huomenna, pillua saa. Sami saa Soita sille, niin anna sille lupa. Tässä pari sekuntia. Sen jälkeen sit. Häh? Pari sekuntia vielä. Siis milloin? Sit kun mä soitan sille. Okei. No pari sekuntia meni. Ei oo vielä. Tyy. Soita. Mitä? Katsotaan 3 vuoden päästä. Tiedät sen korkkuun. Joo. Vielä on 3 sekuntia. Vittu mun kiinnikin. Se on vähän. Oi Miika. Ville! Alkaaks olla aika täys? Kolme sekkaa. Ei ala! Ai ei. Ei.